Mitä perkelettä ne maailman ihmisiä hissaa keskitysleiriin? Mitä vasta? Onko siinä järkeä? Siellä rypevät piikkilanka-aitoksen sisässä kuin halpa karja. Pistin tökätään persiisi, jos vähän jalalla kuopaset maat. Eikö täällä olisi teltan paikkoja joka pesuelle vielä? Yhteiskunta häipyy pieneksi, jos kaikki ruuhkataan leirille. Mikä poroerottelu se on, hä? Onko ihmisen korvassa merkki? Niistä pistinkytistä, niistähän tulisikin maailman parraat poromiehet. Ne kyllä silmäkovana seurasi porotokan liikkeitä tunturissa. Silmä iskisi tulta ja käsikopellosi rivolipyssyä, kun porohirvas nostaisi saparoja ja laskisi papanoita. Ja ratavahtia rautateille ja tammenvahtia uitto, metsänvartioita ja yövartioita. Kulojen vartiota osaa kourassa, ei niiltä hommat loppuis. Mutta keskitysleirivahtina ei helvetti. Kakonsta! Jaa, Mooses. Olet lähtenyt havukkaosta tänne, terve! No niin kuin näkyy, terve, terve. Mitä? Mitä leimauksenko taas? Pyysivätkö? No, pyysivät muutamaan paikkaan apteeraajaksi. Yksi sattui olemaan täälläpä, niin tulin käymään. No hyvä, että tulit. Ainahan ne sinua pölykyttäjäksi pyytää. Sinä kun oot niin etevä. No, elähän nyt. No, mitäs sinä? No, mitäs minä? Minä olin menossa tässä naapuritaloon tupalla. Kato, siellä on... Ei, mutta lähepäs mukaan, niin näet, mitä se tupalla junnu on ostanut avolle koulun päättäjäiseksi. Niin kuin hyvästä todistuksesta palakaksi. Tahda. Joo, no. No, saatahan tuota lähteä. No. Päivä. Ka, päivä. Ai, tämä se on. No jo pitää olla ihanteelliset kalat. No, kukas se tämä silli on? Onko se niitä Porneon säynneitä? Onko se sininen liho? Taistelukala. Elää. Että vastarinnan murtaja pahinta lajia. Mitenköhän jos sille tosi kaveri jostain Suolammesta? Pahakurisen haue. Niin mitenköhän Ei hauke. Kyllähän kun hauki aukaseekin taas, niin sinne uijan lipittelee sinun taistelukalasi. Ja tässä maailmassa pärjätä sinisellä evällä. Koristekalahan se on. No joo. Hauvelle välttää, säret ja ahvenet. Mikäs se on tämä pilkullinen viiksiniekka? Mosaikkirimakala. Elä. Entäs tämä punainen jäsikki? Se on platy. Sen minä kyllä mienusti söisin. Perunan kanssa. Ja voi silmä päälle. Juuri parraan näköinen suolakalana. Pää näyttää uutluiselta. Ei sitä. Auvo on itse sisustanut akvaarion. Katohan poika. Tuolla sen kiviluola oot rakentanut tuonne nurkkaan. Kyllä ne nykyajan nuoret on onnellisessa asemassa. Ne saavat keksiä ja rakentaa vaikka mitä. Ootko Avo antanut kaloille ruokaa? Kukahan yhtiö se noitakin evätä paistaa ja jyskyttää? Kalaa evästä. Kyllä kalaa kaipaa joskus lierojakin. Kaste varusta se tykkää. Kala. Niin on. Minä oon uistellut valtamerenkalojakin. Missä?
4 tuuman paksune oli lanka. Ja pilkkipano 60 kiloa ja syöttinä oli 2 leiviskänen lohi. Ja me otettiin se lyhtykala. Siellä se nyt uja jullittaa sen norjalaisen johtajan meriakvaarissa. Ja yhtenä usvasena aamuna saatiin Valaksen poikakin. Ja minä olen kuullut, että se on siellä akvaarissa kasvanut 40 metriä pitkä. Siinä pitää olla paksut lasit akvaarissa. Ja rysät tuuma sinkkiköydistä, kun jäämeren hullut kalanpirut elävänä otettiin. Ei muuta kuin pokarat iskettiin selkäevän juura ja kiskottiin venneeseen. Onko niitä lyhtykaloja? No, minkä tähän ei olisi? Tälläkin jäämeren lyhtykalalla palo kalaöljylampu silmiä. Siellä pieksää turpansa pohjankin viien penikulman pimmessä syvyydessä, jolle ei ole lyytty. Palaspäin ei ole kala. Ei. Vaan eipä tuo syö lierojakkaan, saati kastematoja. Ei vai? Ei. Anna sinä poka ees juhannuksena kaloille lieromiehiä. Ja hanki taistelukalalle ahven kaveriksi. Niillä nujutessa kuluu aika paremmin. Näkemiin. Näkemiin. Sitä huudellaan taas konsta 16.8. Ehdottomasti. Mutta tällä salolla on pahaset latvatukit jo latvastaan 8 tuumaa. Jokohan olis. Tämä on hirmunen salo työntämään puuta. Siellä on tulla lännempänä semmoset aarniot, että voi juko lauta niitä hirsiä. Huomenna anna joskus, että 25-22. Huutelehan. No niin. Ei tämän 16. Kahdeksan kuustoista. 9:14. 9:14. 7:16. 7:16. Mänty. No helvetin saatana. 10:14. 10:14. 7:14. 7:14. Aaro! Niin? Tulehan tänne. Onko sinulla terävä puu? Joo vain. Aletaan merkata tää siemenpuita. Tästä kaikki muu hakata. Selvä. 9:14. 9:14. Lupasit Konsta järjestää minulle yöpymispaikan. Niinhän minä lupasin. Se on sellainen kortteeri, että sinä voi olla henkenlähtö lähellä. Henkenlähtö? Mitä hittoa? Onko siellä jotakin rähinätsijöitä vai? Ei sinne päinkään. Sittenpä näet. Siinä on kuoliaaksi naurattaja asuntokenttä. Kuoliaaksi naurattaja? Onko se mies tosiaan naurattanut jonkun kuoliaan? Kerrotaan, että äijä omalla tunnollaan 3 ihmisen henkenlähtö.
kaikki kuolleet nauru. Päivää. Sieltä te tulettekin. On jo varrottu. Mistä tiesitte odottaa? No siitä, kun viime syksynä satoi lumen sulaan maahan. Kovin on lengoksi tehty tuo puukontuppi. Toiselta puolelta kovera ja toiselta pullo. Vaan ovat nuo lehmät viisaita. Kun minä keväällä kylvin heinän siementä, ne tulivat katsomaan. Varmaankin ne odottivat, että heinä kohta nousisi jyvälle. Etkö sanonut niille mölliskölle, että vasta heinäkuussa päästään uutiseen? Minulla on se aarre Luhdin permannon alla. Iso kimpale puhdasta kultaa. Tyytyväinen sitä täytyy olla. On se apuna köyhässä taloudessa. 100 kiloa kultaa. Vaan kerran sattui. Kerropa teille kalasäästöstä. Viime kesänä ihmetteli, mikä jyskää ja tärisyyttää maata jokivarressa. Menin katsomaan. Kala sääski siellä syöksyili säyneiden kimppuun, mutta laski väärin syöksy ennakon ja mätkähti aina jokipenkkaan niin, että maa tärisi. Näin tapahtui kolmasti minun nähteni. Kalasäski oli väsynyt. Nokka oli poikki, siipisulkien välissä varpuja ja rentukoita. Olisit potkaissut persuukselle sellaista kalasääskiä. Sanoin kalasääskelle, yritä tästä lähtien syöksyä 2 metriä aikaisemmin. Eläkä lenne joen poikki vaan pituussuuntaan. Pentu yritti uudelleen ja saikin matikan kaarnapalan alta. Nyt oikein tarkkana ja käsi sydämellä. Onko sivistyneistön lähestyttävä kansaa vaiko kansan sivistyneistö? Jätän tämän kysymyksen avoimeksi. Sen sijaan kerron teille lihaliemikuutiosta. Menin kerran kauppaan sanoen, kauppias, autatteko minua kantamaan lihaliemikuution kuorma-autoon? Ei silloin köyhä raivaaja kanssa vielä tiennyt, että lihaliemikuutio ei ole kuutiometrin suuruinen. Silloin soppasi olisi riittänyt 1,5 kuutiota ja silloin on niin suurta pataaka. Kaputi, kaputi. Hurmaavan ruskeaksi viikonlopun aikana aurinkoöljyllä kaputi. Jaha, miten sisustaisin pirttini uudelleen? Peräseinä punaiseksi, muut seinät keltaiseksi. Ja tuohon ikkunan ääreen seurusteluryhmä, taidelasi ja pöydälle vanhan miehen silmän iloksi. Käskä se arkkitehi ensin tukkia tuo reikä tuolta katosta. Poissa on Kustavi Suuri, hepojuoksevi haltiaton. Kuoliaaksi, Lauri.
Lähti se nyt imeläpussille vaalta pitkäksi aikaa. Eikö ollut aika etevä ukkeli mitä? Mikä minun meni? Olenkohan minä niin väsyksissä? Pahinta oli se, että oli etukäteen päättänyt olla nauramatta mokovalle kuolijaksi naurattajalle. Ai ai! Käydään kylässä! Mee sinä nyt! Vejä uistin pois! Käydään tuossa punaisessa mökissä. Saadaan särvit. Minä vien sinne hauvan. Kenelle? Täällä on hässäkö. Ota sinä se hauki nyt vaan. Tehän ootte sen Iisakin leski. Sen, joka meni ilmapommituksessa silloin sotatalvena. Niinhän minä olen. Pojan kanssa tässä on eletty. Sen jälkeen. Poika on jo aikamies. Oma perhe sillä on. Asuvat tuossa järven toisella puolella. Eikö pelota asua yksi? Ei turvattomaksihan se teki sota monen naisen. Vaan se on sovan luonne. Turvattomaksi. Siinä sanoit Konsta oikein. Turvattomaksi. Tämä on viisas ja älyvävä mies, tämä Konsta Pylkkänen. Saattaa olla. Hyvinkin. Niitä liikkuu kaikenlaisia huijareita. Leskiä narraamassa. Jaa. Kunnan miehiä taitaa olla harvassa. Onhan niitä. Ainakin tuolla metsätalouspuolella on viljelti. Just. Niin minä en muilta aloita niin. Teillähän kuuluu olevan omaa metsää tässä ympärillä. Onko paljonkin? Onhan sitä tuossa aidan takana. Lahden toisella puolella on toinen palsta. Mitä nää tuommoisia meet kysymään naisihmiseltä? Ootko nää pöliä? Turvatonna. Sinä sanoit oikein. Ei sitä muikkunuottaakaan yksin syyskylmillä. Myö lähetään nyt. Kiitos emätä kahvista ja hyvää vointia. Eihän meillä mikään kiire ole. Tule nyt, ei tää uistella ennen kuin tulee pimeätä. Näkemiin. Näkemiin. Konsta Pylkkänen. Pylkkäs Konsta täällä.
Sulle tässä kirjoitan. Eipä mitään assiata erikoisesti. Muikun pyynnissä Iivan tiiralla. Pitäisikö sanoa, että yhden lesken sytän soi sinulle? Häh? Sytän soi. Jos haluat talon isännäksi, tule käy täällä. Mennään sen naisen luo taasen. Vein sille sen hauen silloin metänleimauksen aikoihin, muistat? Saatana. En taho usuttaa sinua, vaan tule ota akka siitä. Minä oon kehunna sinua sille. Helveti, helveti. Mehtiä on hyvä asti ja hyvä talo. Kuule, osta sinä lahja ja tuu meille. Souvetaan yli Iivan tiira sitä kosi. Rakkaus kaikki voitaa, toivoo Mooses Pes. Osta lahja. Rakkaus kaikki voitaa. Satanan helvetti! Helvetin väkkärä! Kulkee minua kaupalla ympäri kyliä. Hölpöttää omalla päästä vieraille ihmisille. Voi helvetin perkele! Siisti ihminen. Vähän se sinun syysi olla. Herra sinua siunatko. Rakkaus kaikki voitaa. Sen Mooseksen minä kyllä. Olenko minä kauppatavara? Häh?